Moikka! Tervetuloa seuraamaan Villasukkamurmelin neulepodcastia. Mä oon Emmi. Nyt on värit tosi huonot. Kello on kohta 8 illalla. Niin kuin tuolta ikkunasta näkyy, niin on siis ihan pimeätä. Mutta sit on tosi kauan, kun mä oon viimeksi kuvannut. Ja meillä lähti muu perhe laskiaisriahaan ja ajattelin, että jospa kuvaan. Tai vähän tällainen extempore keksin. On ollut se hetken aikaa. Mutta tosiaan kun ei ole tullut kuvattua, niin kuvaanpa nyt sitten. Ja jotenkin nyt on ollut niin työntäyteistä. Ja ei niinku, tuntuu, että ei rahkeet ole riittänyt. Neulonut on kyllä vaikka kuinka. Mulla on ihan hirveä määrä lähtenyt jo neuleita eteenpäin. Mutta tossa oli jotain, mitä tohon kasasin, mitä ajattelin teille näyttää. Ja mulla on tullut villasukkia pinot. Taas lähemmäs. Valmistui yksi Ethereal Bliss huivi. Tää on vielä pingottamatta. Lähtee lahjaksi, niin ajattelin, että sit vasta vähän lähempänä pingotan. Tämmönen. Ja tämähän tästä vielä sit paljon niinku aukee. Nämä pingotukset. Tai pitsi aukeaa, tästä tulee näyttävämpi huivi. Mutta tulipa taas tehtyä. Ja tämä nyt tosiaan on se huivi numero 20. Kyllä näitä on tullut nyt tehty. Tää on niin kiva malli. Ja mullahan on se Ethereal Bliss Kali vielä 1,5 kuukautta. Eli jos innostutte, niin Dropsin ohje. Ja käykää vielä ehtii neulomaan. Tää on ihana. Sitten mä otan näitä kyllä. Ehkä näytin. En varma. Mut siis nämä siksakki-jonsukat valmistui. Näissä on lankana se Adlibriksen sokki. Ja tää on varmaan kyllä, tää tehosteväri on 7 veikkaa. Mut tosiaan siis tämmönen marjapuurovärinen ja sitten on musta ja vaaleanharmaa. Tuohon tulee tommonen tehoste. Tää on vähän samalla tyylillä kuin ne toisetkin jonsukat, mut näissä on niinku enemmän se tehosteraitaa. Niissä toisissa jonsukissahan on vaan, tässä on vaan semmonen sydän, siis tämä on tehosteraidalla, tässä on se sydänkuvio, sitten tulee kantapää ja kärki tehostevärillä ja sitten tähän tulee se yksi raita. Mutta näissä on tosi paljon enemmän sitä tehosteväriä ja tykkään näistä. Nämä on mulle ihan itselle. Ja nämä on ollut varmaan kuukauden valmiina, mutta enpä ole saanut pääteltyä. Sitten mä näin semmosenkin, mä ajattelin, että mä seuraavaksi, mulla on ollut pitkään jo niinku limevihreä, musta ja valkoinen varattuna, että mä tekisin niinku jonsukat niistäkin itselleni. Ja näin Instagramissa kuvan, ajattelin, että niistä tulee nyt semmoset, siis tämmöset siksakki-jonsukat, mutta sillä erotuksella, että tää tulisikin koko jalkaterä sillä tehosteraidalla. Tai siis tehostevärillä. Ne oli kauhean kivan näköiset. Eli muuten samanlaiset, mutta tästä eteenpäin yksiväriset. Tämmöset tuli. Lankaa taisi mennä 200 grammaa. Mä oon nyt tosiaan vuoden alusta punninnut kaikki
mun käsityöt valmistuneet ja sit sekä seurannut niinku, mä tos jonkun verran lankaa myin pois ja oon ostanut tilaustöitä varten, oon ostanut lankaa, niin niin on sitä langan kulutustakin sit seurannut ja sillä ajatuksella, että ehkä joskus se mun lankavarastoni olisi sellainen, että sen voisi punnita. Se on iso. Mut juu, se näistä sukista. Sitten täältä löytyy tällaiset ihan perussukat. Nämä on Koukuttajamarikan ohjeella tehty. Eli tämmönen yksi oikein yksi nurin joustin sileetä. Tämmönen Marikan ohje kantapää. Eli tossa on tämmönen aina oikein raita. Sitten tää on tämmönen pyöreämaallinen kantapää. Ja sit on nauhakavennus. Nää on Trekkingin XXL-lankaa Fingerin vahvusta. Väri näyttää nyt aika väärin, että nää on aika kirkkaan väriset. Ja nää on mulle itselleni tämmöiset räsymattosukat. Mä oon selvästi kunnostautunut näihin itse itselleni neulomiseen. No, enpä mä nyt. Ehkä se olisi näissä taas nämä mun omat neuleet. Mutta tämmöiset tosiaan. Mä tykkään näistä Fingerin vahvuisista sukkalangoista, koska nää mahtuu kenkään. Niin nää on. Ja nää on kauhean kivat. Juu. Sitten mä oon tehnyt pitkästä aikaa yhdet ruttusukat. Tämmöiset. Lankahelvetti-blogista löytyy ohje. Tämmösiä ruttusukkia. Tähän jää tämmönen ruttuvarsisukka. Nää on täältä toiselta puolelta aina tällainen poimittu. Ja tämmöset. Nää on Seiskaveikan syysmetsä väriä. Ja mun mielestä nää oli kauhean hauskan väriset, kun tässä on joka toinen raita valkoinen. Täälläkin on näköjään tossa on. Sitten on langat päättelemättä. Juu. Tämmöset hauskaset. Nää lähtee mun siskolle. Sitten nyt tuli ne Novitan uudet muumilangat ja niistä on jonkun verran ollut keskustelua, että ne on suhteessa aika kalliit, kun niinku vertaa ihan Seiskaveikkaa ja sitten ne on kuitenkin niinku melkein Seiskaveikkaa. Ja ne värit ei ollut, siis on tosi nättejä värejä, mutta ei mitään semmoista niinku sykähdyttävää. Ja ne raita, tai niissä on yksi väristä sukkalankaa ja sitten on semmoista niinku, sitten ei oikein tiedä minkä väristä se on se toinen. Et siinä on niinku valkoisia pilkkuja ja sitten on väriä, niinku se toinen lanka. Ja ihan nättejä värejä siis, mutta ajattelin, että onkohan se samanlaista värioksennusta kuin esimerkiksi nalletaika, mikä on kyllä loppujen lopuksi ihan nätti väri, mutta siis niin. Siis semmoista niinku lähinnä värioksenuslankaa. Ja olin siis niinku noteerannut sama kuin ne muumilehdet, mutta ajattelin, että ei ole mun juttu. Mutta näin semmoset yhdet tehdyt perussukat ihan sillai livenä ja ajattelin, että mun on pakko saada ne. Ja tein itselleni. Siis nää on ihan älysöpöt. Nääkin on päättelemättä. Perussukat. Ihan perussukat.
Tää vahvuus on niin kuin Allen ja 7 välistä, mutta tein ihan 7 silmukkamäärillä, eli 12 silmukkaa puikolle. Mulla on sellainen 3940 jalka. Ja näistä tuli söpöt. Tosi söpöt. Tämmöset. Tein itselläni. Ja koska tämä oli niin kiva lanka, niin täällä on tämmöiset toiset sukat, mitkä lähtee mun siskon tytölle. Ja sit mulla on tätä, mä ostin liilana, eli samanlainen, missä on valkoisia pilkkuja, niin liilana, niin teen siitä siskon toiselle tytölle sukat. Eli näissä on näistä vähän pitemmät varret, että saa hyvin vaikka saappaan kanssa pidettyä. Meidän lapset on ainakin tykännyt tämmöisistä pitkävartisista, paksummista pitkävartisista sukista, missä saa kunnolla niin kuin vedettyä sen varren niin kuin ylös asti. Et sitten kun he haluaa käyttää myös lenkkareissa, niin niihin mä oon tehnyt sitten semmosia niin kuin vähän enemmän perussukkia. Mutta tämmöiset, nämä on tosiaan suurin piirtein koko 3-4. Tämmöiset tein. Sitten olen tehnyt vielä sukkia. Täällä on tämmöiset, nämä on Novitan Venlasta riikkasukat. Tein. Näistä tuli nämä on ensimmäiset riikkasukat. Näistä tuli tosi nätit. Tosi yksinkertainen tämä kuvio ja vähän pitemmällä varrella. Nämä nätit. Nämä on pingotettu, mutta nämäkin on päättelemättä. Sitten yhdistin kahta venlaa. Sain vähän jämiä pois, niin tehostevärillä nämä kärjet ja kantapää ja tää sukansuu. Tein tämmöset ihan perussukat. Ja sit on Nallesta tämmöset. Eli keltainen tehosteväri ja tummanharmaa ja vaaleanharmaat. Tämmöset. Nyt on tullut sukkia. En ole turhaan villasukka murmeli. Päättelemättä. Ne on ollut pakko päätellä, mitkä on lähtenyt eteenpäin. Nämä on jäänyt mulle tän marinoitumaan. Niin ne on. Juu. Päättelykeijua odotellessa. Sitten vielä mä vilautan. Mulla loppuu kohta taas se vartin kuvausaika. Made by Kake podcastin Kake on tehnyt tämmösiä Tropsin Daydreamer-huiveja. Eli tommonen aika simppeli. Ja sitten tää on tää röyhelö jutska. Ja mäkin aloitin sitä ja oon nyt tän verran tehnyt. Eli tän tulee tämmöset pitsiraidat. Ja sit tulee se röyhelö juttu. Ja lankana mulla on tässä Tropsin Baby Alpaka silkki. Ja tätä oli sen verran, että mä saisin tästä kyllä sit vaikka itsellenikin huivin. Toi lähtee synttärilahjaksi. Niin tästä tulisi kyllä. Vois vaikka vaaleanharmaan tehdä itselle. Ne oli tosi nättejä ne Kaken tekemät huivit. Mut joo, sit mulla on vähän tos peittovirkkauksia kevään synttäreitä ajatellen. Lupasin siskon tytöille tehdä torkkupeitot. Mutta nämä tällä kertaa ja mä menen ihmettelemään, että jos noi sukat vaikka päättelis itse itsensä. Mutta tosi kiva kun katoit ja palataan ja mä yritän päästä vähän parempaan kuvaustahtiin, niin saadaan ne arvonnatkin sit suoritettua. Mulla on monta arvontaa siellä. Tarttis arpoa, mutta paremmalla ajalla. Kiitos kun katsoit. Moi moi!